No niin, huomenta. Parta on pitkä ja juuri herännyt. Allu. Mun taas teille tähän aamiaisen laittelen mukaan. Ei ole video tullut nyt vähän aikaan. Tosiaan ollut vähän tässä kesälomalla. Mutta nyt se kesäloma alkaa sitten päättymään. Lähinnä näistä jutuista. Oikea kesäloma ei vielä edes pidetty. Tuossa 1,5 viikon päästä lähdetään Kaliforniaan, Los Angelesiin ja Vegasiin vähän ailemaan ja pitämään lomaa tästä ihan kaikesta. Kuten kuvastakin näkyy, niin vähän on pehmentynyt tässä lähes 3 viikkoa tullut kisoista nyt ja tosiaan koittanut vaan pitää sen saavutetun massan päällä aika hyvin se on pysynyt, että 106. Paino pyörii siinä 106 nurkilla. Aamun paino ei ole hirveästi mittaan laittu. Siinä 106-107 se pyörii tuo iltapaino. Ja sitten tuossa viime viikolla tein peruskuntokauden ohjelman. Raapustin päästäni ulos jonkunnäköisen suunnitelman ja se kaatui. Ootko sitä ehkä kellekään käynyt kuinka? Kävikö sulle mitään? Alright, hyvä juttu. Niin raapustin sellaisen suunnitelman päästäni ulos. Se tuntui ihan järkevältä. Ja lähdin sitä sitten toteuttamaan. Ensimmäisen treenin siitä tein jo. Uteliaimmat voi käydä sieltä mun blogista sen suunnitelma tsekkaamassa. Tässä menee rahkaa ja mustikoita koneeseen. Uteliaimmat voi tosiaan käydä katsoa se sieltä mun blogista. Siinä on lähinnä otettu huomioon mun heikot ojentajat, joita kuminauhoja tullaan käyttämään. Mä en oo vuosiin tehnyt suunniteltua peruskuntokautta, mutta nyt ajattelin tehdä. Ja jos tän suunnitelman pystyy viemään loppuun, niin piikkausmahdollisuudet on teoreettiset. On kyllä kovat, mutta ne on aina teoreettisia. Mutta tosiaan teoriassa sitten on mahdollista piikata jopa 260-270 asti. Ja viime piikkauksesta opittiin se, että piikkausohjelma ei, mulle ei sovi niin pitkä piikkausohjelma. Oli parhaimmillani noin, olisiko se ollut 6-7 viikolla, kun mä olin parhaimmillani. Ja kaiken kaikkiaan se mun piikkausohjelma kesti 11 viikkoa, joten ja myöskin se opetti, että yhtäkään epäonnistunutta nostoa ei piikkausohjelman aikana voi tehdä, sillä hermotus ottaa siitä aika kovasti itseänsä ja sen hermotuksen palauttaminen se on sitten piikkausohjelman aikana aika vaikeaa, kun pitää tavallaan sitten vaan jauhaa viikosta toiseen isolla romuilla. Se kuormittuu se hermosto joka tapauksessa siinä, että se ei hirveästi saa lepoa, niin sitä saisi ylirasittaa sitä hermostoa. Itse on niin hieman herkkä näissä ilmeisesti, että yksi epäonnistunut nosto. Mä taisin olla siinä, kun mä otin 240, niin se oli ehkä kaikkein paras kohta siinä. Se oli muistaakseni 6. viikolla. Ja 7. viikolla mä yritin 250. Ja siitä sitten alkoi oikeastaan alamäki. Joo. Et sen jälkeen sitten alkoi vähän niin kuin menee alaspäin tuloskunto. Mutta tästä viisastuneena raaputellaan piikkausohjelma sitten vähän eri lailla. 110 kilossa tullaan nostamaan tosiaankin. Ja kun nämä tämän vuoden MM:t on käyty,
Niin silloin vasta, vielä en ole lyönyt lukkoon, mutta että silloin vasta sitten lyö lukkoon siitä, että kilpailemmeko kehorakennuslavalla sitten ensi vuonna. Ja tässä hetkellä, kun tuo tehdään tuonne MM-kisoihin marraskuussa on MM-kisat, niin tosiaankin 110, kun nostetaan, niin koitetaan saada se paino mahdollisimman lähelle sinne 110 kiloa. Ehkä mielellään, jos suunnitelma, että painaisin marraskuussa 111 kiloa. Suurin piirtein yhtä kireenä kuin viimeksikin olin puntarilla, eli vatsat loisti hyvin ja en mä tiedä rasvoista sinne enempää, mutta että vatsat oli hyvin näkyvissä ja suonia siellä täällä ja säikeitä olkapäistä. Ja siitä sitten, mikäli saadaan päätös tehtyä, että lähdetään kehorakennuslavalle ensi vuonna marraskuussa, sen marraskuun MM-kisan jälkeen, niin sitten ruvetaan tekemään jalkoja. Sitten koitetaan tehdä lyhyessä ajassa mahdollisimman näyttävät koivet. Yläkerta on varmasti rakennettu jo siellä jo sen kokoiseksi, että sillä kehtaa mennä jo lavalle. Ja poseerausharjoituksia tälleen vähän nyt jo oikeastaan alan hakee harjoitusta niille ja ehkä oikeastaan hierottaa paikkoja auki jonkun verran ja käydä ukkilältä hakemassa neuvoa, että ainakin toi Sireni Maikki lupasi neuvoa vähän, miten hommaa, miten kehoa pitää näyttää. Ja kyllä mä uskon, että mä en ole mikään paha kilpakumppani varmasti kellekään siellä lavalla. Niin uskon saavani neuvoa kyllä alan konkareilta ja noilta kavereilta, ketkä tuolla meijärillä heiluu. Ja tietty tämä nyt on vielä keskusteluvaiheessa ja niin kuin tällaista höpinää ja löpinää ja mitä haluaisi tehdä ja mitä haluaisi painaa, mutta ennen kuin mä lähden dietille, niin mä haluaisin painaa sen 115-118 kiloa. Ja siitä sitten dietillä sitten ottaa se pois, mitä tarvii ottaa. Et se on vaikea sanoa sitten, että kuinka paljon tulee painoa jäämään. Mutta no, sen näkee sitten. Peruskuntokaudella nyt kuitenkin siihen marraskuuhun asti keskitytään kuitenkin vaan siihen voimaan. Eli koetaan saada penkkitulos mahdollisimman korkealle. 210 kilon sarjassa on maailman ennätys. VPC:n maailman ennätys on 260 kiloa. Ja tälleen nöyränä poikana ajattelin koittaa piikata 261 kiloa. Jos makeeta pitää välivuosi näistä hommista ottaen maailmanmestaruus ja kirjoittaa sinne maailman ennätykseen oma nimi. Tuossa hieman kattelin, että Suomessa mulla on tuossa VPC:ssä, niin mulla on Suomen ennätys on 90 kilosissa, 100 kilosissa ja nyt myös 110 kilosissa, eli kolmessa sarjassa on Suomen ennätykset meikäläisen nimissä. Suoraan sanottuna näin tämä massahakuinen treeni, kun mä rupesin tekemään bunneruspatjaa, siitä varmaan kaikki lähti. Massahakuinen treeni, mä oon parhaimmillani ollut siinä noin 90 kilosena voimakkaimmillaan tai niin kilpailu kykyisimpänä. Mä oon ottanut kaksi kertaa kisoissa 232,5 kiloa alle 90 kilosissa. Ja se ei ole hyväksytty sitten jonkun virheen takia aina, mutta että anyway, kilpailukyky oli siellä aika kova. Mutta sitten mä turposin tosiaan yli siitä ja satasissa ja 110 on melko lailla sama taso. Ja nyt tavallaan tässä, kun tätä lihaa ruvetaan tekemään ja suunnitelmat on näin, että ruvetaan olemaan paksuuskunnossa ja kirjataan paksujen poikien kanssa, niin on parempi vaan mennä käymään siellä 110 kuin sitten vaan vedettää sinne satasiin.